Hello ja tervetuloa jälleen Katmintupen pariin. Katsotaan ihan ensimmäisenä, ennen kuin aloitetaan, niin klippi edelliseltä hankintavideolta, eli keväältä. Mutta nyt jos kesän saisi olla suunnilleen rauhassa, että jos ei montaa peliä ostelisi, niin jäisi sitten rahaa muuhunkin. No, ja kuten kuvasta näkyy, niin ei mennyt ihan niin sanotusti speksien mukaan homma, mutta hienoja hankintoja tuli paljon tori.fi ja Etelän reissuilta, niin katsellaan vähän mitä nämä kasat pitää sisällään. Ja hello taas tuttuun tapaan ruudun tälle puolelle. Aletaanpa käymään läpi. Eli mä oon siis kesän 2020 aikana ostanut yli 60 peliä, joten käydään melko verkkaseen tahtiin, että keretään käydä läpi. Ensimmäisenä laitehankinta. Game Boy Player, vihdoin ja viimein. Mä oon tätä oottanut, kun kuuta nousevaa aina katsellut, että mistä löytyisi. Nyt löytyi Twitter-tutun kautta tästä ihan Oulusta. Täytyi sitten shoppailla. Hinta oli, no, ihan markkinahinta, mutta edullisimmasta päästä. Tuo on ollut ostoslistalla varmaan 10 vuotta, niin sai senkin nyt taklattua pois. Pääsee GameCubella pelaa sitten Gameboy-pelejä, Gameboy Advance-pelejä. Ja sitten aletaan käymään läpi. Aloitetaan luonnon väristä, eli lähdetään Xboxilla liikenteeseen. Xbox Oneille ainoa ostos, mitä tuli nyt kesän aikana, eli Prey. Ja kuten näkyy, niin tää on GameStopin poistomyynnistä haalittu kasaan konkurssikaupasta. Sitten mennään loogisesti vanhempaa kohti. Xbox 360:lle tuli Kane & Lynch Deadman. Tämähän on ihan mainio peli kuuleman co-oppina pelata. Niin toi tuli ostettua. Sitten peli, mistä ei ole mitään havaintoa muuta kuin mitä niin sanotusti on TV:stä tuttu. Niin Terminator Salvation tuli shoppailtua. Sitten Grand Theft Auto Episodes from Liberty City. Tää tuli ostettua. Metro Last Night myöskin löysi paikkansa. Ja sitten omasta mielestä vähän erikoisilla peleillä varustettu Dreamcast Collection. Eli tässä on 4 peliä. Sega Bass Fishing, Sonic Adventure, Space Channel Femma Part 2 ja sitten Crazy Taxi. Crazy Taxi oli aikanaan kyllä, se oli kova peli. Sitä on tullut pelattu ihan Dreamcastillä. Sitten Torin kautta tarttu nippu Xboxin pelejä. Originelli Xboxin pelejä. Colin McRae Rally 3. Sama pelisarja, 2005 vuosimalli. Blood Omen 2. Tästä ei ole ihan hirveästi tietoa. Jonkun sorti seikkailu mätkintäpeli. Sitten Harry Potter and the Prisoner of Azkaban löysi myös tiensä. Samoin kuin Dead or Alive 3. Ja sitten tämä vähän ihmeellisempi tapaus itselle, en ole aikaisemmin törmännyt enkä muista kuulleeni. Elikkä Mad Dash Racing. Vähän niin kuin Mario Kart tai Crash Team Racing, mutta tässä nyt vaan sattuu nämä hahmot juoksemaan kilpaa. Tämä on kyllä mielenkiintoinen. 4 pelaajan split screenikin on mahdollista. Tuota on ihan kiva päästä testaamaan, että minkälainen toi on. Sitten ennen kuin siirrytään tuonne pleikkaripuolelle, mitä on nyt tullut kesäaikana todella paljon, niin ihmetellään täältä välistä muutama GameCube-peli. Tossa oli siis toi Game Boy Player aikaisemmin ja sitten tuli vähän Bondia ostettua, Everything or Nothing GameCubelle ja sitten pelien peli, The Peli, Resident Evil 2. Tää on vähän niin sanotusti jyrää alle jäänyt tää kotelo, mutta jos tää löytyis ehjä kotelo, niin aina parempi.
Tää on kova hankinta omissa kirjoissani. Ja varsinkin kun sai tän Game Boy Playerin, niin ihan hyvä edustus GameCubella. Sitten tuli ostettua semmonen peli, mikä on ollut ostoslistalla vuosikausia, niin tuli poistettua. Elikkä Super Mario 3D World. Vihdoin ja viimein sain tän kokoelmiin. Tätä täytyy myös striimissä pelata. Ja striimilinkki löytyy muuten sieltä alhaalta kuvauksesta, niin käykää välillä väijymässä myös striimiä. Tuo ehdottomasti pelaukseen. Sitten toi mun niin sanottu suosikkikonsoli, eli 8-bittinen Nintendo. Niin sille löytyi Xenophobe. Tai löytyi ja löytyi. Lucky Gamesista ostettu nämä kaksi. Mappiland ja Xenophobe. Mappiland on hieno tämmönen arcade-peli, niin tätä mä oon pelannutkin. Ja tää on ihan lystiä pienissä pätkissä toi Mappiland. Sitten siirrytään pleikkarin puolelle. En tiedä missä järjestyksessä. Aloitetaan PS Vitaasta. Mulla on aikaisemmin ollut Uncharted vaan PS Vitaalle, niin nyt tuli sitten kaveriksi Sly Cooper. Tässä ei valitettavasti mitään lirpakkeita oo mukana. Mut lähti muutamalla eurolla, niin täytyy ostaa. Ja sitten Sonic All-Stars Racing Transformed myöskin PS Vitaalle. Nyt vaan pitäisi sitten se itse konsoli jostain bongata, niin pääsee pelaamaan. Ja sitten pleikka ykkösen hankinnat. Mennään järjestyksessä nämä PlayStationit. Eli ensimmäisenä pleikka ykköselle Red Alert. Järkyttävän kova peli, mitä on tullut joskus pelattua PC:llä. Ja ihan pleikkaripeluuta varten pitäisi hiiri hommata. Katsotaan mistä se löytyy. Sitten Worms World Party ensimmäiselle pleikkarille. Kaikki Wormsit on lähtökohtaisesti aivan tautisen kovia pelejä, niin toi puuttu, niin täytyy totta kai ostaa. Ja sitten tämmönen, mitä mä oon kans mettästänyt kissojen ja koirien kanssa jossain vaiheessa keräilyharrastusta, niin Demo One, eli ensimmäinen demokiekko pleikka yköselle. Sitten pleikka kakkoselle on vähän enemmän ostoksia kuin tuolla ensimmäiselle. Ensimmäisenä tasoloikat Sly Raccoon ja jatko-osa Sly Raccoon 2 löytyi hyvään hintaan. Sitten Suomi-klassikko Max Payne. Tää mulla on originellille Xboxille jo, mutta nyt löytyi myös sitten pleikka kakkoselle. VPD vanha tarra täällä ja puolen kuun pelit ja videopelidivari VPD toinen tarra, niin tää on kiertänyt liikkeitä. Nyt sen kierto loppuu, se pääsee meikäläisen kokoelmiin. Sitten western peli Gun tuli myös kokoelmiin nyt pleikka kakkoselle. Ja sitten oikeinkin mainion näköinen 13. Tämmönen first person action peli, cel shading tekniikalla tehty peli, oikeinkin mainion näköinen tapaus. Tätä mä oon itse asiassa joskus kuollannutkin, että tätä pitäisi päästä testaamaan. Nyt pääsee kokeilemaan, että minkälainen mätkintäpeli tää on, räiskintä. Ja sitten ihan itselle tuntematon Future Tactics tuli nyt sitten shoppailtua kans. Ja sitten niin sanotusti pelimaraton klassikko, eli prätkähiiret. Päästään pyöriin liikenneympyriin. Tässä ei muuta taida ollakaan, eli tää taitaa olla jonkun sortin ylivieska-simulaattori, eli liikenneympyrän pelaa perään, niin pääsee testailemaan. Sitten The Thing, leffaan
enemmän tai vähemmän pohjautuva peli. Et mulla ei ole ihan tarkkaa tietoa tästä, että kuin paljon, totta kai tämä siihen pohjautuu, mutta kuin tarkkaa tästä niin kuin juonta jäljittelee, niin siitä ei ole tietoa, mutta kuuleman aika lailla hyvä peli pitäisi olla, että totakin on mahtava päästä pelaileen. Sitten Jack 3 löytyi edukkaasti, niin tää täytyy ostaa, ja täällä on sitten Sonyn Hits Demo, mikä on aika mielenkiintoinen. Täällä ei missään lue siis, että mitä pelejä tai demoja tää sisältää. Pitää kurkata, mitä se pitää sisällään. Jack 3. Ja viimeisimpänä Pleikka 2 hankintana, mutta ei vähäisimpänä, Haunting Grounds. Kauhuepistolaani. Tää on itselle täysin tuntematon nimike. Ei mitään havaintoa. Mut sen tiedä, että tää on jenkkiversiona, jos tää olisi, niin tää olisi aivan tolkuttoman hintainen, mutta nyt on kuitenkin onneksi PAL-versiot vähän edullisempia. Tätä mä ootan, että mä pääsen pelaamaan. Tätä pitäisi olla aika lailla painostavaa kauhua. Pääsee tsekkaamaan. Ja sitten Pleikka 3, eli tälle on tullut nyt ostettua kesäaikana eniten pelejä, ja kokonaismäärä on nyt Pleikka 3 kokoelmassa. Taitaa olla 102 peliä tällä hetkellä. Ja ensimmäisenä The Bureau, XCOM-sarjan peli. Sitten tuli ostettua Resident Evil 5. Tää mulla löytyi jo 360, mutta ei haittaa, lähti hyvään hintaan, niin täytyy ostaa. Ja myös Resident Evil 6. Resident Evilit kelpaa aina. Sitten Ratchet & Clank Crack in Time tuli ostettua. Ja Ratchet & Clank All for One. Ja nämä on aina tämmöistä lepposta tasoloikkaa seikkailua, niin kelpaa. Ja jatketaan samalla linjalla. Eli Ratchet & Clank Tools of Destruction löytyi vielä. Sitten Dead Island Riptide. Itse asiassa Xbox 360 tuli aivan älyttömästi pelattua Dead Islandia. Se on semmoista sopivaa aivot narikkaa viihdettä ja karkuun juoksentelua. Sitten, koska Diablot on kovia pelejä, niin Sacred 3 First Edition tuli kokoelmiin. Tää on aika lailla Diablon tyyppinen peli, niin varmasti maistuu oikeinkin hyvältä peliltä. Sitten Saints Row 4 löytyi kokoelmiin. Elikkä vähän GTA-tyyppistä, mutta lepposammalla, enemmän kieliposkella tehtyä toimintaa. Sitten räiskintää Operation Flashpoint Dragon Rising. Ja sitten oma yksi suosikkipeleistä, Xbox 360, lukemattomia tunteja tullut käytettyä. Assassin's Creed 2, nyt myös PlayStation 3:lle. Ja koska sarjan toinen osa, niin myöskin kolmas täytyy ostaa, Assassin's Creed 3. Sitten itselle aika tuntematon pelisarja, on kuullut, mutta en ole pelannut enkä oikeastaan katsonut videotakaan, eli Risen 2 Dark Waters. Tää on tämmöstä merirosvo-actionia, varmasti toimii meikäläiselle, niin kuin Assassin's Creeditkin. Sitten Mercenaries 2 World in Flames. Tästä ei ole hirveästi havaintoa. Tätä on muuten näkynyt silloin aikoinaan, joka paikassa näkyy, mutta en muista, että olisi ikinä pelannut tai edes katsellut paljon videoita. Sitten lisää actionia. The Darkness 2 Limited Edition. Ja tosiaan näistä tarroistakin näkee 3 kappaletta kympillä, eli VPD:stä mä oon ostanut valtaosan näistä Pleikka 3 peleistä. Sieltä 3 kappaletta kympillä saa varmaan tälläkin hetkellä vielä pelejä, niin kunhan nyt ei mitään kalliita Pleikka 3 pelejä yritä sieltä bongailla siihen hintaan. Halvimmasta päästä niin 30. Sitten Kingdoms of Amalur Reckoning löysi myöskin tiensä kokoelmaa. Tää on tämmöstä fantasiamättöä. Varmasti jos saa aikaiseksi alkaa pelaa, niin maistuu. Sitten Army of Two myöskin. Ensimmäinen taitaa olla Army of Two-sarjan peli, mikä mulla on kokoelmassa.
Red Faction, Armageddon, Mars-toimintaa, Mars-räiskintää. Sitten aivan järkyttävän kova peli, tätäkin on tullut tosiaan tuolla Xboxin puolella pelattua, eli Batman Arkham City. En ole ikinä läpi asti pelannut, mutta ehkä vielä joskus tulevaisuudessa. Sitten Brothers in Arms, Hell's Highway tuli myös ostettua. Tää on tommonen lainausmerkeissä vähän realistisempaa räiskintää, niin tää varmaan siinä suhteessa maistuu. Ei oo mitään ramboilua. Sitten lisää fantasiapeliä. Dragon's Dogma, tästä ei oo ihan hirveesti havaintoa. Sitten todella edullisesti muutamalla eurolla aina tulee ostettua, jos löytää ihan milloin vaan, niin Persona 4 Arena Ultimax, eli tämähän on Persona-sarjan arenapelin tavallaan niinku arenapelin tämmönen extra versio, eli missä on vähän enemmän kaikkea, niin taistelupeli siis kyseessä, niin jos jollekin ei ole nämä Persona 4 Arena-sarja tuttu, niin mätkettä. Ja tää on muuten itse asiassa tosi hyvän näköinen. Mä en oo ikinä pelannut yhtään mitään Persona-sarjan peliä, saatika näitä Arena-sarjaa. Niin todella hyvän näköistä mättöä. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä. Mä en käsitä, miten mä oon voinut skipata koko pelisarja, mutta ensimmäinen Yakuza-sarjan peli, mikä löysi tiensä nyt kokoelmiin, niin Yakuza 4. Ja tämähän on tämmöstä, miten sanois, GTA meets Shenmue-meininkiä, ainakin videoiden perusteella. Maistuu varmasti. Sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin tuli myös Pleikka 4-hankintoja jonkun verran shoppailtua. Niin. Elikkä ensimmäisenä täältä Dishonored 2. Sitten täysin etukäteen tuntematon peli. Action platformer, mikäli RPG-hybridi. Dex. Mulle tästä ei mitään havaintoa. Bongasin tuolta pelikaupan hyllyltä vaan ja lähti edulliseen hintaan, niin täytyy ostaa. Tässä on soundtrack mukana. Niin. Harva peli on semmonen, mitä ei viiti, jos alle kympillä löytyy tuolta kaupasta. Uuden sukupolven peliin, mitä ei viiti ostaa. Sitten omanlaisessa erikoisuus This is Police. Mulla ei tästä ihan hirveesti edes havaintoa. Jonkun sorti poliisipäällikkö managerointi peli käsittääkseni. Sitten kun oli aikaisemmin puhe, niin Shenmuesta Yakuza ohella, niin Shenmue 1 ja 2 Pleikka 4. Tääkin tuli ostettua, kuten tarroista näkee tuo edellinenkin, niin tuolta GameStopi lopetusmyynnistä, niin tää ei montaa euroa maksanut, niin aivan no-brainer ostos. Täytyy sen verran aina sijoittaa. Ja sitten yksi yllättäjistä, eli Hollow Knight. Tää on Metroidvania-peli. Ja ennen kuin siellä kerkeää kukaan sanoa, niin tää on oikeesti kova peli. Ja tätä mä oon alkanut jo pelaan, että tästä on pari tuntia jo takana ja odotan innolla, mitä tulevaisuus tuo tullessaan ton osalta, että tykkään. Ja sitten Fallout 4 ei ikinä oikein niin sanotusti lähtenyt tuolla Xbox Oneilla, niin josko nyt sitten Pleikka 4:lla, tää on Game of the Year Edition, eli tää sisältää DLC-paketit, niin toivon mukaan sitten nyt vihdoin niin sanotusti irtoaa toi Fallout 4:nkin sillä, että sitä tulee pelattua. Mutta tässä nämä oli nämä kesän 2020 pelihankinnat, reilu 60 peliä, ja kuten siinä alussa oli, niin ei todellakaan pitänyt ihan älyttömästi ostaa, mutta tästä Pleikka 3-kasasta lähti todella edullisesti valtaosa tuolta Huutonetin ja sitten VPD:n kautta. Ja muut on sitten Torin kautta valtaosin tai GameStopin poistomyynnistä ostettu. Hirveä kasa pelejä tuli ostettua, vaikka ei pitänyt, mutta
hyvään hintaan jos saa, niin kyllähän niihin aina voi investoida. Hei, kertokaa mitä hankintoja te olette tehnyt sinne alas kommenttilaatikkoon. Ja mitkä näistä on oikeasti niitä vörttejä, pelaamisen arvoisia pelejä teidän mielestä. Se on tältä erää. Moro ja nähdään sitten seuraavissa videoissa. Se on moi!